kun täytin 60, niin kolarikunta halusi mulle jotakin muisto semmoista paikkaa nimetä, niin sitten tässä oli tämä entinen rautarutin lenkki 2,5 kilometriä, niin päätet sitten nimetään tämä Teuran lenkiksi, ja sitten tuli tämä kolari 150 vuotta, niin sen kunniaksi sitten päätit vähän ehostaa tätä Teuran lenkkiä ja laitettiin tämmöinen kuin Ahman kolo tänne. Se tahtoi olla niin, että kun sitten on nyt jo 42 vuotta, kun olen voittanut kultamitali, niin ei kukaan muista tätä enää. Niin nyt sitten, kun lapset tähän lähtevät niin kuin isä ja äitinsä kanssa, niin nyt kyselevät, että hiihtelemään, että mikä on tämä Teura, niin ne pystyvät täältä sitten sen selvittämään, kun täällä on infotaulu, että mikä on se Teura, ja tällaan se jatkuu sitten se Teuran niin kuin perinne jatkuu, että se muistat, että kuka se Teurajärvi on ja minkälainen henkilö se oli. Ja semmoisen opettajilla hyvä tässä, kun ne käyvät oppilaiden kanssa täällä, tässä liikuntatunnilla, ne hiihtää tätä, niin ne poikkeavat tässä joka liikuntatunnilla melkein, niin siinä pystyvät niin kuin sitten oppilaatkin niin kuin siitä, että kuka on se Teurajärvi.